Tervehdys toverit ja tervetuloa uuden Minecraft-videon pariin. Viime kerralla me rakenneltiin yhdessä ja meitä oli kokonaiset 50 rakentamassa samalla servulla iloisesti yhteisönä. Mutta ei tänään, nimittäin tällä kertaa me astutaan sotatantereelle ja me taistellaan toisiamme vastaan. Homman nimi on siis kaksi pelaajaa, eli minä ja Fabian vastaan 50 katsojaa. Pelaajat tulee spavnaamaan tälle upealle spavnille, jonka Fabian on tehnyt, koska mä en todellakaan olisi osannut sitä tehdä itse. Kun jengi on tänne spavnannut, ne lukee säännöt, totta kai, ja sen jälkeen lähtee kiertämään ympäri tätä mappia, kerää itselleen materiaaleja, aseita ja suojaa varten ja jotain varten, millä ne voi meidät tappaa. Niin kuin näette, niin tämä kenttä on kuitenkin todella rajattu ja voi olla, että me myös pienennetään tätä aluetta sitten sitä mukaan, jos pelaaja ei enää meinata täältä löytää. 50 pelaajaa pystyy tämän kokoiselle alueelle kumminkin eksymään aika helpostikin. Me ollaan myös jätetty tänne pieniä yllätyksiä kaikille pelaajille, niin hyviä kuin pahoja. Ennen kuin tämä koko homma alkaa, niin arvaa tuolla alhaalla kommenteissa, että kumpi voittaa, Team Katsojat vai Team Herpa. Pistä tonne alas. Ja nyt kun oot siellä alhaalla, niin jätä myöskin tykkäystä. Moikka! Terve! Mä ootan innolla, mitä tästä hommasta tulee. Innolla vai kauhulla? Semmonen molempien sekoitus, mä en oo ihan varma, että kumpaa se vielä on. Siitä otetaan varmaan tässä selvää, että... No siis tämähän on ihan täysin sun käsissä tää homma. Sä oot laittanut näihin laatikoihin meidän tavarat kumminkin. Ja mulla ei mitään hajua, mitä sä oot pistänyt näihin. Ja sä sanoit, että sä et nyt laita kaikista parhaimpia kamoja sinne, mutta että sä laitat kumminkin jotain kamoja sinne, että me selvitään näitä 50 vastaan, jotka kohta tulee tänne. Kumpi on mun? Tässä vaikka se vasemman puoleen. Täällä on nahkanuttu tai jotain, niin mä oikeesti itken. Ei se enää ole, siellä oli aikaisemmin, mutta mä vaihoin se. Okei, hyvä. Diamond chestplate, iron leggings, diamond bootsit, iron helmettiä, erittäin hyvä. Kengistä löytyy tota Featherfallen 2 ihan siltä varalta, että sun tuntien putoat kuitenkin jostain. Älä viiti. Voinko mä niinku pudota esimerkiksi tuolta vuorelta, mitä mulle käy? Ihan siis kaverin puolesta kyselen. Se niinku vähentää faltamakea, se ei kokonaan ota sitä pois. Se ei ole ihan paras Featherfallen, siitä on vielä se kolmas leveli. Mä en oo siis ikinä eläessäni käyttänyt elytraa. Pitääkö se olla, missä se pitää? Chestplatein tilalla. Lentoon lähdetään siis silleen, että eka yksi hyppy ja sit toinen. Ja se, tälleen se pystyt liitämään. Pitääkö sit painaa pohjasta spacea? Ei. Nää raketit auttaa sit, jos pitää lähteä nopeasti karkuun, niin kun sä hyppäät tähän liitoon, niin sit vaan katot suunnan, mihin haluat mennä ja klikkaat rakettiin. Joo, mä oon nähnyt, kun jengi lentää tuolla, mutta sit mä en oo ikinä kokeillut tätä. TNT, string, tripwire hookkeja ja muuta, redstone torchia ja tällaista. Sit tehdäänkö me ansoja näillä? Me tehdään ansoja, joo. Meillä on siis pieni hetki aikaa tehdä ansoja ennen kuin porukka spawnaa tohon, ja me tullaan laittamaan tänne muun muassa chestejä, jonka alla on TNT ja muuta tällaista. Me tosi varoitetaan siitä myöskin näissä ohjeissa. Todellakin luotaan siihen, että jengi lukee nämä ohjeet. Ikinähän näitä ei siis kukaan lue, mutta ne, jotka lukee, niin ne tulee todennäköisesti pärjäämään paremmin. Kai me johonkin tähän laitetaan se eka. Täytyy se, miten iso riski tämä antaa mulle 64 TNT:tä. Mä tiedän. Niitä ei kaikkea tarvii kerralla käyttää. Mitä ikinä teet, niin älä avaa sitä arkkuu sit kohta, kun laitetaan tänne TNT:tä. Okei, toi on paljon pyydetty multa, tiiätsä. Kyllä mä luotan suhun. Se on sun eka virhe, minkä sä oot tehnyt. No niin, kutsutaan ihmiset tänne paikalle, mutta meidän pitää totta kai ottaa vähän aikaa, että me keretään tekemään noita ansoja, joten tää aukee vasta 5 minuutin päästä. Eli mä laitan tähän. Tulkaa vetämään meitä turpaan. Vitu, ei. Tosi kovaa. PS, lukekaa kyltit spavnilla. PSS, kapslokilla. Tärkeää, muistakaa tilata kanava. Kiitos. Ja sydän. Jep. Taas sitä mennään. PPPS, seru aukeaa vasta kohta. Tuommoinen pikku info unohtu sanoa. Se minä jännittää, mitä tässä tulee. Tässä kohtaa semmonen, mitäs mä sanoisin, about 20 kappaletta TNT:tä. 20! Ja tää on näin lähellä vielä spawnia. Tavoite on oikeasti saada tapettua jengiä heti tähän alkuun mahdollisimman paljon näillä ansoilla, koska 50 pelaajaa on todella paljon. Se riittää, että 3 tulee jonkun metallimiekankaa, rautamiekankaa ja... tuhoa meidät. Tää räjähtää, jos tän nyt avaa. Mä en siis avaa tätä, mutta... Joo, älä avaa. Okei, mä en koske siihen. Hei, pistetään toinen kanssa. Mä menen pistää tolle toiselle puolelle. Vitsi, mikä pettymys avata laatikko. Katso, että siellä on 5 palikkaa dörttiä ja sit räjähtää. Näin. Joo, mä karkaan täältä. Mikä sä tuut pois sieltä? Ja nyt älä klikkaa sitä arkkua. En, mä en koske tohon. Ja sit näin tripwire-hookkeja. Me tehdään tämmönen. Musta tuntuu tosi ilkeelle tehdä tällästä. Tässä menee siis ansalanka. Eihän tätä edes näe, jos nää peittää nää päädyt vielä. Hädin tuskin näkyy tommonen harmaa tossa. Ihan varmuuden vuoksi mä pistän tähän toiselle puolelle kyltin. Noin. Mun mielestä tää on ihan hyvä ilmoittaa, että kuka on tämmösten kierrojen juonien takana. Nyt siihen ei saa astua. Okei. Tää on vaikee oikeesti. Toi pitää vielä peittää.
Sitä on vähän vaikea silleen peittää. Eikö se voi edes menosuuntaakaan, kun jengi juoksee tuolta. Peittää edes niinku näin. Joo, se on hyvä. Voitais laittaa yksi tommonen semmoseen paikkaan, mitä kukaan ei niinku odota. Esimerkiksi tänne luolastoihin. Tai tohon niinku solaan, mikä täällä on. Apua, mulla... Aa, mulla on tämmönen. Kengät, jotka menee niinku jäädyttää vettä. Tohon jos joku kävelee. Mitä sä teit? Teit sä jonkun taas? Tein. Hyvä, mä tuon kohta kattoo. Siis tät mun ei oikeesti näe tästä. Tää on ihan todella sneaky. Tässä ei ole mitään mahdollisuuksia nähdä tota, koska tässä on tämmöstä niinku ruohikkoa edessä, tiiätsä. Sä vaan juokset tästä ja sit räjähtää. Aika ilkeä. Todellakin. No näet, se on tässä. Oh. Ei tota tuu kukaan näkemään. Tuolta päin jengi tulee ja tonne ne menee, joten laitetaan tähän ne TNT:t. Okei, sä ootkin pistänyt tänne dynyä. Hitusen joo. Hitusen. Mulla loppu TNT kesken. Sulla loppu. Mitä mä voin sanoa? Mä tykkään räjähteistä. Se jotenkin on ilmennyt tästä. Nyt älä enää astu siihen. No, varmaan aika itsestään selvää tässä vaiheessa. Joo. Okei, missä se menikään se tripwire? Tossa. Mä en voi tulla tätä kautta. Mä oikeesti niin osun tohon. Mä yhtään muista, mistä tää menee. Jesus. Mennään takaisin. Mä en uskalla enää olla täällä. Mennään vaan. Tän siis sä teit. Joo. Tän mä tein. Ja, älä eli, astu tohon. Eli jos siihen astuu, niin kosahtaa. Okei. Siitä joo. Siitä pamahtaa. Meidän pitää avata serveri. Mä voisin mennä tänne ylös piiloon. Apua. Tohon jengi tulee. Fabio on tuolla. Mä oon tässä puussa, mutta mä pysyn piilossa. Niillä ei siis ole mitään tavaroita tässä alussa. Niitä on pakko kerää ihan kaikki itse. Mua jännittää. Mä en tiedä, mitä tästä tulee. Tässä voi käydä ihan mitä vaan. Siis meidän pitää muistaa vaan pysyä elossa. Ja mitä katsojien pitää muistaa tehdä, Fabi? Tykätä tästä videosta. Loistavaa! Tykätä tästä videosta ja tilata kanava! Meidän sitten unohtaa, että me ollaan YouTubessa. Pitää pysyä vaan kaukana noista, siitähän tässä on niinku kyse. Ylhäällä näkyy toi pelaaja jäljellä counteri, eli siis tänne mahtuu 50 pelaajaa, enempää ei tule eikä ole. Ja niitä vastaan me taistellaan niin pitkään, kun kaikki on kuollut tai me ollaan kuoltu. Mitä sä veikkaat, kumpi voittaa, Team Herpa vai Team Katsojat? Kyllä mä uskon, että me voitetaan, jos hyvin käy. Jos hyvin käy. Mä oon aika optimistinen tässä tilanteessa. Sä oot myös optimaalinen, sä oot erittäin optimaalinen, koska sä oot se meidän niinku timanttikärki tässä. Ja se on hyvä, että sä oot siellä kaukana puun takana ja mä oon tää spawnin vieressä. Pistetään servo auki ja katsotaan, mitä tapahtuu. Okei, okay, no niin. Eli 3, 2, 1. Nyt tänne pääsee pelaaja. Ekat tuli saman tien, on tuossa spawnilla. Pelaajia on jo 20. Nyt ne lukee tuota ohjetta. Mitä tapahtuu? Kestääks meidän palvelin tätä? 46, tänne tulee niin nopeasti porukkaa, että ei niinku... Ne avastoi chestin! Tää jäätyy, mutta ne avastoi chestin! Se ei varmaan auta meidän serveriä kauheasti. Nyt vaan odotetaan, kun maailma palaa. Mä lensin itse pihalle. Ei. Lensit vai? Ei! Mä pääsin takaisin. Tää spawnikin on ihan syöty jo. Koko palvelin on ihan jumis. Okei, mua hakataan jo. Mä en osaa liitää tällä elytralla yhtään. Apua, mä oon Simbeliksin perässä. Tää oli silloin rakentamassa kans. Mitä me tehdään? Missä sä oot? Joo, nyt tää toimii normisti. Okei, servo on niinku tasapainottunut. Se oli vaan liikaa tälle servulle, että tulee 50 pelaajaa kerrallaan ihan samalla sekunnilla, mut jengi räjähti siellä spawnilla, koska 44 on enää elossa. Mä jahtaan täällä Jonasta. Se yrittää dirtillä estää, mutta minä otan kiinni, tuu tänne sieltä. Mä toivon, että ansoihin olisi kuollut vähän enemmän jengiä, koska täällä on vieläkin 44. Siis apua, meidän on pakko koittaa metsästä. Täällä on porukkaa, tota noin, niin sun täällä, sä muistat tämän laavapiston hommeli. Siellä on kaksi kaveria nyt. Ai on. Me jätettiin siis aikaisemmin ansa tänne päin. Semmonen ovi, trappihuone. Siellä ei ole yhtään mitään, mitä sieltä voi hakea, mutta siellä on pelkästään laavanappi ja sitten tulee laavaa katosta, jos sinne menee. Ja ne on nähtävästi aktivoinut sen jo. No jumis siellä. Okei, noin ilmaiset tapat. Käy vaan hakemassa. Kato, mä sain tän laavan pois. Okei, no niin. Eli mennään vaan. Joo, niillä ei oo vielä hirveesti tavaraa. Ei oo mitään. Mä oon täällä jo. Mä sain yhden. Täällä oli kaksi. Mihin se toinen meni? Se toinen kiipesi ylös tästä. Tässä näkyy kato kiviä. Se on kiven ylös. Mennään. Aa. Se on meidän selän takaan. Yes. Se on täällä. Jonas menee täällä. Mä tappelin sit vastaan aikaisemmin. Otetaan kiinni. 41 elossa, mut ne loput on jossain keräämässä tavaraa. Ne kerää tavaraa, se on se idea tässä. Mä koitan saa... Ei, se on nopea kaveri. Se on tosi nopea. Mä sain se. Pertti 555 tulee sieltä. Vähän haastaa, mut sit lähtee pakoon. Täällä on jo kivimiekka, herran jestas. Tai no joo, mutta se on jo jotain, mikä tekee damakea. Tässä... Joo, se on vähän jumissa. Se on ihan perus Steve skinillä. Nyt. Siellä on toinen vielä. Mä hoidan tää. Meissä vaan se tosi perään. Mikä tää Livin on? Mä sain tää.
Mä en saa tää divini mitään damake. Mulla näkyy, että sä jo teet. Sait sä sen toisen, sait? Sain. Näillä alkaa nyt jo olla aika paljon niinku kamaa. Meillä tulee kiire. Käy mä siis spawnilla kattoo, että mitä siellä nyt tapahtuu. Kun se alussa lakas niin pahasti, että ei ole mitään haju, minkä näköinen se on. Tapetaan matkavarreja kaikki, mikä liikkuu. Kato, siellä on porukkaa. Käy vaan kattoo, onks meidän tripmainiin osuttu. En siitä tiedä, mut ei kato. Wow! Wow. Siinä on vaan monttu jäljellä. Okei, eli siihen on ainakin menty siihen sun dynyy. Ja täällä on todellakin jätänyt mua! Kato! Mitä täällä on tapahtunut? No ei mikään ihmekään, että serveri lagaa. Taisin mennä vähän overport niitä teidän kanssa tässä. Mäkin tyhjensin ne mun viimeiset teidän tohon. Tää on tämmöstä kilpajuoksua. Niin joo. Hei, tuolla näkyy joku nimi. Kato, koittaa mennä piiloon. Yrittää vai? Hyvä! Mä näen, että sä teet jotain! Sait sä sen? Mä sain sen, joo. Se nice. Oli just tulossa kaivoksesta ylös, täällä on ikään. Mulla on inventori ihan täynnä. Täällä on myös tyyppi, se on maan alla. Tulee just ylös, tulee, joo, tätä. Okay. Se ei odota yhtään. Tässä on, mä sain jo hyvin osumia. Se saattaa kuolla muuten ihan tähän poviikin. Mä tain kans jousen käteen. Semmonen sniperi. Ei! Mä osaa käyttää tätä! Haluatko sä tän normaali? Mä voin ottaa sen normin, jo vaihda. Jes, ota tosta. Vanha ja uskollinen luotettava. Se meni jonnekin tänne, mutta se on kyllä todella vaikea saada enää kiinni. Tuolla näkyy nimi. Siellä on nimi, aika paljon. Joo, mennään sinne. 35 pelaajaa enää jäljellä. Kyllä niitä täällä koko ajan vähän tipahtelee. Voisin tehdä ilmatähystyksen. Opetatko mulle, miten näitä käytetään, näitä fireworkkeja? Kato tota ylöspäin ja sit, niin mennään. Okei, näyttää helpolle. Ei näy. No näyttää joo, mutta ei oo. Vasemmalla vaan oikealla hiiren painikkeella. Oikee. Aaaaah! Mä käytin niitä aika monta. Mulla on täällä... Tää ei lennä! Ei. Tää ei liinä! Herranjestas, okei, se oli mun ensimmäinen lento tolla. Mun mä selvisin just veteen, se tuli tosi kovaa alas. Oot sä siinä ansalla? Joo, mä oon... Täällä on kaveri... kaivelee missä? Jotain. Se on tekemästä jotain herpakylttiä. Hei, täällä on Matsufin! Täällä on Matsufin, oota. Tiukka taistelu käynnissä. Sillä on rautamiekka. Mä sain sen. On sillä. Iron Swordi. Herra jestas, niillä alkaa olla iron kamoja jo. Mä keksin help vai her. Kyllä se varmaan her on. Mietin, että pitäisikö tehdä semmonen tempo, että tuodaan näin vähän lähemmäs. Pienentäisin vaikka 50 maailman rajaa. Tehdään niin, koska jos täällä on 32 pelaajaa. Ja ketään ei näy esimerkiksi tästä spawnilta katsottu yhtään missään, niin kertoo kyllä siitä, että ne on hyvin piilossa. Mitä yritän siis nätisti sanoa, että te ootte nössöjä! Tuo näkyy tyyppi! Siellä on. Hiivitä. Se ei avista mitään. Noni. Ja sit mennään! Ei! Kaveri karkaa. Ai. Apua! Ota sä. Apua! Mä kuolen. Huhhuh, herranjestas, se oli lähellä. Tuu pois sieltä varossa, tekee... Saitsi se! Herranjestas, mä taisin käydä yhden sydämessä äsken. Siis tää äijä on grindannut. Sillä oli iron bootsitkin ja... Onko sillä iron fullit ollut? Tää äijä oli valmistautunut tähän. Mietin, jos joku olisi tullut selkään tossa. Siis ne olisi voinut saada meidät tossa. Paljon sulla jäi helaa? Mä en ottaa ihan hirveästi omankeja. Mä käytin sua ihmiskilpenä. Okei, no se selittää. Siis mä kävin kuoleman rajamailla. Tänne, täällä on ilmasta riistaa. Ilmasta riistaa. Okei, se oli easy. Se oli oikeesti ilmanen. Siis niillä on todella hyviä tavaroita. Tässä on ihan niinku se on ajan kysymys, kun ensimmäinen tulee timanttikamojen kanssa vastaan. Täällä kiipee. Tsekkaa. Tonku pudottaa tuolta. Tuli ite alas. Karkuu. Tässä on toinen tyyppi. Kuollut on sen nimi. Se ei oo kyllä vielä delannut, mut kohta se on nimensä veronen äijä. Tuu tänne! Täällä on joku! Varo! Kato tänne! Oikee! Oh my god. Mä käytin tän. Mä osasin. Mä sain yhden. Mä oon ihan tää kentän reunas. Mä lähdin todella piiloon. Mulla on joku 5 kaveria mun peräs. Älä viiti! Mun loppu nuolet! Mä tuun tarviimaan sun apua. Mä en taida nähdä sut. Onks toi sun perässä toi porukka? Se on mun peräs. Mäkeen ylös juoksette. Mä pystyn tulee selkää. Mä juoksen täältä, ei hätää. Tai no vähän kyllä hätää. Mä en oo ihan näin hyvä tässä videopelissä. Mä saatetaan kuolla näille tyypeille. 28 jäljellä enää. Lähestyn spawnia. Meen keskelle. Okei, mä näen sut. Mä oon niitten peräs. Mä oon peräs, mä oon tässä. Me ei muuten kuolla täällä. Eikä mä kuolen. Mä kuolen, mä oon one hit is down. Ei! Mä kuolen kans!
Mäkin kuoli. Ei, me hävittiin tää! Me hävittiin! Voisit sä uskoa? Ei me pahattu mitään. Tää oli ihan easy näille. Tolla on timukamaa. Nyt tää alkaa porukkaa katoille ja lähtemään, eikä mikään ihme. Nimittäin katsojat voitti tän. Joku viimeistelee tätä herpakylttiä nyt täällä. Me lähdettiin juoksen niinku eri suuntiin ja ois vaan pitänyt jotenkin pysyä enemmän yhdessä. Ja... Jep. Tää oli äärimmäisen mukavaa. Kiitoksia Fabianille, kiitoksia katsojille, kiitoksia kaikille, jotka osallistu peliin mukaan. Pitäisikö tällaisia tehdä lisää? Jos olette sitä mieltä, niin ehdottomasti laittakaa alhaalle kommenttiin. Ja pistäkää myöskin tykkäystä videolle. Ja jos ette ole tilannut kanavaa, niin tehkää se. Mä haluan kokeilla ehdottomasti tätä vielä uudestaan jossain vaiheessa, mitä nyt vähän servutkaa tulee ja muuta. Sieltä saattaa tulla vähän kiukkusta viestiä meidän palvelimen omistajalta myöhemmin. Käykää tsekkaamassa myös Fabin kanava. Alhaalla on linkki sinne. Sieltä löytyy muun muassa Lo-Fi Hip-Hopia. Nähdään tulevissa videoissa. Se on tervehdys, toverit. Me otettiin turpaa ja kovaa. Siis en osannut millään odottaa tätä. Apua. Voin vaan sanoa, että vau. Wow. Oh, it feels good.